Netta FX Racingiltä hei! Käydään läpi vähän varusteita, että mitä mulla on aina mukana, kun mä oon menossa kelkkailemaan, riippumatta siitä, onko se kelkkareissu 2 tunnin mittainen vai sitten koko päivän mittainen. Nämä kaikki varusteet ihan sen takia aina mukana, että jos jotakin sattuu ja nimenomaan se 2 tunnin suunniteltu kelkkareissu muuttuu sitten koko päivän reissuksi. Aloitetaan vähän vaatepuolesta. Ensimmäisenä vaihtohanskat. Ihan sen takia kuivat hanskat esimerkiksi, jos hikoilet ja kädet kastuu, mutta sitten kylmillä ilmoilla on hyvä olla paksummat hanskat mukana. Esimerkiksi itse tykkään vaihtaa siirtymille paksummat hanskat ja sitten taas kun päästään ajospotille, niin tykkään vaihtaa ohuemmat hanskat. Ajolasit. Toiset aina mukana ihan sen takia, että jos tarvii vaikka vaihtaa linssiä tai lasit jäätyy tai ihan sitten jos vaikka ne sattuu tippumaan. Sitten erittäin tärkeä juttu, aina kannattaa olla vaihtovaatetta mukana. Mulla on yleensä aina tämmönen lämpimämpi joku paita mukana ihan sen takia, että jos vaikka kerrastopaita kastuu tai sitten jos jotakin siellä kelkkaillessa sattuu ja joudutte pysähtymään ja meinaa kylmä tulla, niin aina hyvä olla myös lämmintä vaatetta mukana. Sitten lumivyöryvarusteita. Näitä ei ole onneksi ikinä tarvinnut käyttää ja toivottavasti ei ikinä tarvi mun tulla käyttämäänkään. Mutta täältä löytyy lapio, piippari ja sitten kokoon taitettava keppi. Sitten vähän työkaluja. Täältä löytyy työkalupakki. Siellä perustyökaluja kelkan pikaiseen fiksaamiseen ja sitten tietenkin esimerkiksi myös teippiä ja nippusiteitä. Ensiapupakkaus, jos haaveria siellä sattuu. Sitten täältä löytyy myös puukkoa, narua ja sitten aina kannattaa olla jotain mukana, millä voit tehdä tulen. Sitten ehkä tärkein vesi- ja ruokapuoli tai nesteytys- ja ruokapuoli. Vesi nyt tietenkin itsestään selvä, hikoillaan paljon ajaessa, kannattaa olla tarpeeksi nestettä mukana, mutta sitten myös se ruoka ja energian saati. Ruoka tietenkin meille perustarve, mutta sitten jos siellä sattuu nyt taas siellä kelkkareissulla jotakin ja teillä venyy se päivä, niin sä tarvit energiaa, että sä pystyt tekemään myös fiksuja päätöksiä siellä, jos jotakin sattuu. Siinäpä oikeastaan tärkeimmät, mitä mulla on aina mukana.